Ouch. Hei. Sanni. Niin? Väsyttääkö sua enää? Väsyttää? No. Mä meen. Okei. Muutas minne? Mitä? Syömään ampalaa. Okei. Oota, mäkin tuun. Onpa tämä kyllä täytetty tämä pöytä tosi hyvillä herkuilla. Jos sinäkin. Mennäänkö valmistautumaan? Mä oon jo menossa. Hei, mäkin tuun. Oota hetki. Ok. Mitäs laitaa? No, katsotaan. Oiskohan tää hame hyvä? On se varmaan. Mennäänkö pyytää kaveriin? Tähän aikaan. Niin. No, mä varmaan menen vielä nukkuun. Okei, mä menen. Moi. Miksi tähän aikaan tänne tulet? Kello on vasta 9. Kello on kyllä 10. No, kuitenkin. Voit sä olla? Mä muka olla tähän aikaan. No, jos mennään teille. Ok. Miksi täällä on kaikki näin sotkuista? Kaikki on varmaan sotkuista.